Miksi täällä on näin paljon lisää punaisia pisteitä? Juu, ruvetaan nukkua tässä. Oli, onneksi ei ole mikään Minecraftin vihollisia liian lähellä ilmoitus. Tuolla vissiin tyyppejä vähän etsii mua. Ei mä mitään piileksi, mä ammun teidät kun mä pystyn vaan. Pääseekö tuolta niin kun... Ei täältä pääse mihinkään. Okay. Missä olette? Tossa, moi! Pam. Yes! Ei! Kyllä! Haha. Jossain on joku toinen tyyppi. Tuolla alhaalla, miten mä sut saan sieltä verkkojutun läpi? Moi! Mitä sä oikein teet, tyyppi? Nyt on vähän liikaa tyyppejä täällä taas. Ai, tuossa on taas tommonen ikävä robottisysteemi. Mä menen karkuun. Onko täällä joku... juttu, millä mä saisin niin kun disaploitua noi robotit? Voiko paras ystävä olla eri sukupuolta? Totta kai voi. Ehkä mullakin on. Ehkä mun pitäisi hei perääntyä ja katsoa vähän, että onko mun mitään parempaa armoria täällä. Mikä on toisaalta tosi vaikeaa, koska tuossa tyyppejä yrittää ampua mun koko ajan, mutta... Mä kuitenkin kerännyt... Joo, nyt näyttää hyvältä. Kerännyt armoria lisää kiinni. Toi on parempi. Ai niin, mun tarvin sen power armorin. Miksi mä jätin sen sinne? Mä olisin tarvinnut sitä tähän hommaan. Sen takia mä kuolenkin koko ajan, kun mun ei ole sitä. Eipä mulla oikein oo mitään parempaa. Joo. Mä tarvin lisää noita metallisia juttuja. No niin. Tuolla joku exitovi. Mä vaan sanoin, että tää vie mut oikeesti ulos. Sitä tää viedä mut oikeesti ulos. Joo, se vei mut oikeesti ulos. Long Johns. Joku yrittää sanoa, että mä oon kuollut, mutta... Ai! Sä oot sitten noinkin lähellä. Miten sä siinä oot? Siinä on toinenkin jäbä. Katuuks tää peli? Mitä tapahtuu? Okei. Mä en tiedä mitä tuossa tapahtui äsken, mutta ei se mitään. Tuleeko tänne joitain nyt mun niskaani kohta? Joo, mennään takas sisälle. Mä häiritsen, että mitä mä tein äsken tossa. Ai, terve! Moi. Miten teitä nyt yhtäkkiä tuli tähän noin monta, että... Hyvä Doc Meat. Tarkoittaakohan toi plus, että mulla on useampia niitä jo olemassa? Mä veikkaan. Sua on samainen säkkinaamari kuin mulla oli aiemmin.
Ja vielä joku. Sitä on liikaa siinä. Kuole. Please. Mun panokset loppu. Pitää vaihtaa pyssyä. Luuttaan täällä epätoivoisesti, että jos... Ei, nyt mulla 22. Tuolla. Joo, rupee siinä tosiaan vaihtaa. Ei, se perutti johonkin. Menin tänne. Missä? Siellä? No ei niinku ikinä osu kunnolla. No hyppään täältä tänne, tää luultavasti on kuolemaan johtava asia. Tuu tänne vaan. Moi. Kuole. Ei! Inventori. Vanha kunnon puukko. Kyllä. Ei, siinä on toi robottikin. Voinko mä vaan hakata sut? En voi, mä kuolen tähän. Mutta mä hukkaan silti. Eli voi nää joka tapauksessa niinku... Ei osu muuhun toi, mä oon liian lähellä. Okei, tuota... Joo. Back. Karavaani. Ok. Tota, multa loppu steampackit, joka on erittäin huonompi juttu. Mitäs mä nyt teen? Mä tarvisin niinkun ruokaa. Ehkä me vähän niinkun syödään nyt sitten. Alright. Mä tarvin myös sen toisen pyssyn. Se on aika oleellinen juttu. Missä mä olis paljon panoksia? Koska mä tarvin niitä. Eipä hirveesti missään. Please. Hei, mä sain levelin! Mitä on toi? Aina kun on pistooli. Ne perkit. Tee. Mistä olisi mua hyötyä? Tuosta ehdottomasti, koska mä juuri otin tommosen. Accept. Ok. Mä heitin ton pistoolin, tiedän. Moi, missä te ootte? Tuolla. Toimiks tää? En mä vaan hengottanut sitä yhtään. Joo, tää ei toimi. Pam pam. Tuntuu, että mä ammun vaan johonkin ihan tyhjää. Aini, mulla on liikaa tavaraa päällä. Mun dogmeat näyttää vähän huonolta. Drop, drop. Drop, drop, drop. Toivon, että mä selviän täältä ilman, että mun panokset loppuu. Huutaa dangeria. Hei, quick save. Kyllä. Sulla kaikkea kivaa. Otan tommosen. Hei, otetaan toikin. Caution.
mikä sä oot? Mikä on tuo piip piip? Ne häiritsee mua suunnattomasti. Onko se joku, joka räjähtää kohta mun niskaani? Moi. Okei. Mikä mä tommosia tarvi? En kai mihinkään. No täällä rupeaa säteilyä tulemaan niskaa. Joka ei ole hyvä asia. Täällä... Don't think I can pick this. Aha, mä en osaa avata tota. Tää oli tää huone. Tutki, mitä kaikkea täältä löytyy. Okei. Okay. Löytyi tyypin pää. Kuulen joitain ihmisiä. Okei, okay, yes. Sehän avautui helpolla. Kyllä. Ehkä mun täs muuten syödä jotain. Noin. Täällä on jossain joku tyyppi vielä varmasti. Mikä on tämä didy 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 didy? Jaha! Disaploikohan toisen. Toivottavasti. Yes. Se oikeesti! Mä oon mestari tässä unlockkauksessa. Kyllä. Täällä on niinku kaikkea outoa. Nukutaan. Kyllä. Eihän sillä aikaa niinku kukaan tähän tuu viereen ampumaan mua. Koira! Pitäis päästä niinku kävelemään koiran läpi mielestäni. Vasara. Mä en tiedä, teenkö mä sillä mitään, mutta ai mua nyt taas liikaa tavaraa. Tää on aina suuri ongelma mun kanssa, niin mä otan kaiken mahdollisen. Drop, drop. Drop. Jos mä jo tota kerran dropataan se. Noita pois. Onks mun mitään niin kun oikeesti turhaa? Mä oon varmaan taas tyylin 40 jotain asetta, mutta... Okei. Okay. Jatketaan. Tuolla näkyy tommonen ovi. Mitäs varmaan sinne mennä? Täältä löytyy ainakin uusi käytävä. Joo. Tupakkaa. Sitä voidaan myydä. Jääkaapissa mitään ei. Tuolla oli lisää tupakkaa. Täältä kohta hyppää joku tyyppi mun niskaa ihan varmana. Tai sit, hei, unlock! Kyllä, kiitos. Täällä samantyyppisiä post. Ei, mutta se voi olla joku ED. Got it. Yes! Kyllä! Protection control. Saisinko mä disabloitua ne robottisysteemit? Activate units. Mä ehkä olisin halunnut nimenomaan niin kun epäaktivoida ne.
Okei. Okay. Choose. Mä haluun lääketieteellisen jonkun systeemin. Mä toivon, että mä tein jotain hyvää tuossa juuri. En vielä tiedä mihin. Terve! Intruder. Identify yourself. Hyvä, se auttaa mua! Joo, että hei. Jotain järkevää mä tein tossa, mutta... Ihan en oo käynyt, että mitä. Mä luulin, että mä laitoin ton robotin hiilaamaan itseäni, mutta... Siltä ei kuitenkaan nyt vaikuta. Yksi ammus lisää. Kiitos kyllä. Tuolla toinen. Voisin paeta johonkin, piiloutua johonkin, kiitos. Ei oo all clear, kun tuolla on tyyppi. Kuolen nyt, kiitos. Yes. Syö! Hyvä. Terve. Täällä on vielä tyyppejä. Hei, kuoletko? Kyllä. Jossain on vielä joku. Tuolla on parikin tyyppiä. Ja multa loppuu ammukset tähän. Vaihdetaan pistoolia heti, tai niinku pyssyä heti välittömästi. Otetaas tommonen. Robotti, voitko auttaa mua? Joku huutaa jotain you dead jossain, mutta mä vaan näen missä. Tuolla. Nyt sitä ei oot missään täällä kuitenkaan. En mä tota halu ampua. Se on kiltti. Kuka puhuu? Ei mua muuten pelota, mutta mä en tiedä missä tää on tää tyyppi, joka juttelee. Yeah, keep running. No, en juoksis, kun löytäisin sut, niin ampusin sut. No hei, toi käskee mun mennä jostain ovesta, niin ehkä me mennään sitä ovesta. Exit. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Alright. Ja... Ovi. Täällä on jossain jotain tyyppejä. Ai! Lähempänä kuin uskoinkaan. Moi. Yeah. Voi, täältä löytyy vaikka mitä kaikkea hauskaa. Onki vapa. Kyllä haluaisin piiloutua. Ei. Kuole. Yes. Ei. Mä aina päätän tabia, että pääsin tosta menusta pois, mutta se ei oo oikea paikka ollenkaan. Hei, muuten quick save. Kyllä. Missä on tyyppi? Kiipen tänne, jos mä löydän sen. Sitä on mun ongelma tässä, että mä en löydä näitä.
tuolla on joku ihminen. Mutta miten mä nyt sen saan ammuttua tosta? Mä kokeilen vaihtaa tommoseen johonkin kivääriin. Olisiko toi? Kokeillaas. Ja... Mä nyt ammun täältä, niin onnistuuko se? No arvatkaapa onnistuko. Eipä se onnistu. Sä oot siinä vähän lähempänä. Terve! Voinko mä suht ampua? En voi, mulla ei riitä noin pisteet. Ja nyt äkkiä parannetaan itseä. Ja quick save. Kyllä kiitos, mä yritän vilkuilla tota... Plussa tarkoittaa sitä, että siinä armorissa on paremmat statsit kuin siinä, missä tällä hetkellä käyttää. Okei, hei kiitos auku! Ei vitsi! Tää oli hyödyllinen informaatio. Elikkä... Tuo niitä plussia ei lue täällä sitten. Tuossa lukee. Okei! Mä alan pikkuhiljaa oppimaan. Toi olisi niin ihana toi Power Armori, mutta... Joo. Okei. Mä yritän iskeä noita, missä mun on niin kun... Alright. Hei, kiitos. Tuo oli oikeasti hyödyllinen neuvo. Mutta kun Dyn ei kato. Niinpä. Joo. Kyllä tämä tästä.